Hiilidioksidi on luonnolle ihan välttämätön asia, mutta liiallisina pitoisuuksina se aiheuttaa ihmiselle väsymystä, huonoa oloa ja keskittymisvaikeuksia. Noita maisemia olisi kattonut kauemminkin. Mutta nyt on aika siirtyä päivän videoon. Tällä kertaa ollaan taas täällä meidän ulkosaunalla ja tehdään saunaan liittyvä testi. Yhdellä aikaisemmalla videolla oli tällainen laite käytössä. Se on tallentava hiilidioksidimittari. Nyt laitetaan se testiin tuolla meidän puulämmitteisessä saunassa. Tehdään sellainen testi, että tarkastellaan mitä tapahtuu saunomisen aikana hiilidioksiditasolle. Silloin kun ilmanvaihto on toiminnassa ja sitten tehdään sillä tavalla, että suljetaan korvausilma-aukko ja katsotaan, mitä tapahtuu hiilidioksiditasolle. Nouseeko se vai pysyykö samana? Eli tuleeko niin paljon vuotoilmaa sitten muualta, että ei ole merkitystä, niin nyt laitetaan se testi. Saunan lämmöstä helmikuun kipakkaa pakkasaamu. Testi olisi taas tehty, niin tarkastellaan tuloksi. Tuosta käyrästöstä nähdään tuon mittarin tallentama data. Sininen on ilmankosteus, vihreä lämpötila ja punainen on hiilidioksidipitoisuus. Ja yksikkö on siis se ppm, eli parts per million. Saunan lämmitysvaiheessa hiilidioksiditaso oli noin 400, eli vastaa melko lailla ulkoilman hiilidioksidipitoisuutta. Kohdassa 1 alkaa saunominen. Siitä nähdään, että ilman kosteus nousee tosi nopeasti lähelle 100. Siitä nähdään ehkä toi verkkokiukaan antama tosi kostea löyly. Osaltaan varmaan vaikuttaa myös lämpötila, koska lämpötila oli vielä siinä vaiheessa nousussa ja näkee muutenkin tuon yleisen saunomistottumuksen, miten itse tykkään, eli nousujohteinen lämpötila loppua kohti kiristyy, niin saa kovat löylyt, niin sitten on hyvä lähteä jäähyttelemään. Ykköskohdassa saunaan menee 4 ihmistä, minä, vaimo ja 2 lasta. Nähdään, että hiilidioksiditaso lähtee aika reilusti nousemaan ja korvausilma oli tässä vaiheessa auki. Ykkösvaiheen jälkeen tullaan kakkosvaiheeseen ja lähdetään jäähylle. Samalla laitan korvausilma-aukon kiinni. Mitä huomaat? Ilmankosteus lähtee tosi voimakkaasti laskuun, koska kukaan ei heitä löylyä kiukaalle. Mutta huomataan myös se, että hiilidioksiditaso pysyy vakaan. Se ei lähde laskemaan. Tämän jälkeen vaimo ja lapset lähtee sisälle. Mä jatkan saunomista yksin. Ja miten huomataan, mitä käy hiilidioksiditasolla? Se lähtee tosi voimakkaasti nousu. Ja vain yhdellä hengellä. Kolmosvaiheeseen tullessa hiilidioksiditaso piikkaa yli 1800 arvo. Itse olen tottunut hyvään sisäilmaan saunassa ja sisällä, niin mä sen eron kyllä jo huomasin. Ei se ollut enää kauhean miellyttävä se löyly. Aiemmalla videolla joku oli laittanut kommenttia, että mihin saunassa sitä korvausilmaa tarvii. Kyllä se tulee rakenteista ja mistä vaan. No, mä sanoisin, että syy on aika ilmiselvä, mihin sitä tarvitaan. Sauna on kokonaisvaltainen kokemus. Ei silloin hyvä olla, jos sillä on huono ilma. Mikä on tarinan opetus? Kyllä se korvausilma on syytä olla ja riittävä. Munkin omaan saunaan se pitää nyt korjata, koska toi järjestelmä, mikä mulla nyt on, niin se valuu lattialle. Se kylmentää lattia, eikä se tuu sinne kiukaalle, mistä se höyry ja lämmin löyly sitten levittää sitä happea sinne lauteelle. Vaikka tosi hyvä löyly on nytkin, mutta miksei sitä parantaisi, jos siihen pystyy.
Tämä video alkaa olla tässä. Seuraavalla videolla muuten ollaan taas saunassa ja testataan taas yhtä myyttiä, että onhan kärryillä. Palataan ensi videolla. Moi!